Kiva vastata itsekin, mutta ehkä en vastaa, koska en muista kuinka monta niitä on. Herra A. Äitini hylkäsi minut helvettiä. Pikkuveli yrittää tappaa minua aina. Minunkin isosiskoni aina välillä yrittää tappaa minut ja pikkusiskon. Teillähän on paljon yhteistä. Herra B. Perheeni vaihtui aina muodosiamme myötä, niitä minulla on ollut jo 2. Toinen heittäytyi sadistiseksi äitipuoltaan kohtaan ja toinen hylkäsi tyttäremme metsään ja molemmat heräsivät iloon. Voi ei. Ja herra C. Pyytäisin pitää täsmennystä niin yleinen, se mikä käsität perheeksi, vai niin veren mukaan perheeksi? No, ehkä käsitteenä enemmän, koska minut ja siskoni ei meillä taida olla sellaista verisidettä, kun meidät on vain sama professori onnellut. Mutta kumminkin, mulla on tuolla 35 henkilöön, mitä nyt vapausarmeija alkaa minun alla, mutta on mulla pikkusisko, joka ratsastaa hevosella, lyö miekalla ja heiluu paikkasauvalla. Ja tuo oli totta. Siinä on sitten varaa, valita. Onko meillä vielä paljonkin kysymyksiä siellä, Teppo? Muutama kysymys löytyy. Hienoa. Mitä teet työksesi? Herra A. Valitettavasti tapaan. Herra B. Kuollut mies kaivosta käskee minun pelastaa kuolleita neitoja. Mielenkiintoista. Tämän vuoden teema onkin hieman synkkä. Ehkä sen takia minut summonoitiin tänne. Tämähän on ihan mielenkiintoista. Mitä? Kutsuttiin tänne. Koska jos täällä käy huonosti ja joku kuolee, niin sitten tarvitaan sielunpaimenta. Ja sitten tarvitaan hauta-akkua. Ja sitten tarvitaan... Tai vain lääkäri. Niin. Herra C. Entä jos tuo sielunpaimen onkin se, joka kuolee, tällainen kysymys? Mutta kumminkin vastaus, mitä teen työkseni? Näinkö sattuu tullut tapaan lohikäärmeitä, tapaan jumolia, ties mitä. Suoraan sanoen, että menen tonne, en anna sympatiaa yhtään, tappele ystäväni puolesta. I fight for my friends ja syön lihaa. Paljon lihaa. Lihaa. Kanaa! Vielä välikysymys herra C:lle. Haluatko kuolla? Valitettavasti se ei onnistu. Minä nimittäin tapan sinut ensin. Minä ei kuole, vaikka tapettaisiin. Kyllä, niin sanoisi Jumala. Niin sanoisi Jumala, jonka minä tapoin. Tappelutte nyt sitten yhteensä tappelun jälkeen, kun te olette palasina. Minä haluan päät. Kummatkin. Meidän sopimuksessa kielletään tappaminen. Kattaminen! Minä kuitenkin elokas. Koko perheen ohjelma. Ja meillä ei ole aikaa massamurhiin ja lääkäri-istuntoihin täällä. Täällä alkaa seuraava ohjelma. Joten eteenpäin, sanoi mummo lumessa. Sinunko mummo? Niin. Miten kuvailisit terveyttäsi 3 sanalla? Herra A. En ole koskaan sairastunut. Tai en voi sairastua. Miksikä se ei tule sairaus omaa? Herra B. 1 sana riittää. Täydellinen, mutta en missään nimessä odota samaa deitiltä. Minun sattunut herra B-tahan tulee jotain ongelmia aivopereissä. Olet siellä professori vai mikä tohtori siellä A-puolella? Niin jos olet, niin voitko tehdä aivontarkastuksen tuolle? Mua epäilyttää sen vieressä istuminen. Voidaan Mutta terveyteni kormeana sanana. Minä tapaan sinut. Jos nyt vain istut siinä penkissä, Minä istun! etkä tapa ketään. Mitä en oo 2 juttua nyt toisissa? Viimeisiä viedään. Jännittävää. Antaa tulla. Kaikista kysymyksistä se ratkaisee. Oletko elämän vai kuoleman kannalla? Varsin mielenkiintoinen kysymys. Miksi en itse tullut tänne kierrokselle? Herra A.
voitaisiin herätä? Ylösnousemuksen käsite on selkeästi hyvin opiskeltu. Jee. Revile. Herra B. Ehdottomasti kuoleman, mutta minun on pysyttävä elävien kirjoissa, että voin nauttia kuolleista. Toimiihan se ehkä noinkin. Otetaan sitten meidän herra C. Onko Marra Pappi ihan varma, että haluaa kuulla vastaukseni? Antaa tulla. No, minä en pysty vastaamaan tähän kysymykseen, koska minä yhäkin olin tapaan Jumalattaren, olen samaan aikaan liitossa toisen kanssa ja taisimme herätä jonkun henkikin tuossa matkan varrella. Mutta tällainen yleiskysymys, minkä haluan tehdä vertailun. Nyt kun täällä kaikki herrat ovat miekkamiehiä, niin kenellä on isoin miekka? Tehtäisikö nopea vertaus? Minäkin tulen, tämä ei ole pelkkä kävelykeppi, you know. Kai te muistatte, ettei X näe teidän miekkojanne. Ollaan komeita. Tämä taitaa nyt olla vaan Onko se tällainen... komeus tarpeellista, kun minua on sellaista pisin? No niin, Lisää kysymysten vuoro. miekat housuihin, ei kun tuppeen. Onko se jo päätöksen aika? Viimeinen kysymys, vai? Kyllä. Hieno. Olisitteko valmis osallistumaan pariin tieteelliseen kokeeseen? Lääkärileikkejä. Voi poika pieni. Herra A. Jos yrität, kuolet. Herra B. Enköhän minä prinssinä tee neitoni puolesta mitä vain. Aps. Ja herra C. Minulla on kyllä sen verran soitunut sauvalle ja miekolle, ei elä kirvettä. Kyllä minä voi tulla. Ei se pahempaa kuin tulipallon naaman saaminen voi olla. Ja sen jälkeen saada naama sauvaperässä. Toiseen naamaan. Joo. Onko meillä päätöksen aika käsillä? Nyt vihdoin. Kyllä, ratkaisun hetket ovat lähellä. Hienoa. Odotan innolla. Onko jo valinnan aika? Taitaapi olla. Olisiko ehkä nyt herra B? Mutta ei sillä niin väliä ole, koska jos en ole tyytyväinen, niin ainahan sitä voi lisää tarvitse. Ai ei koskaan voi olla liikaa lisäelimiä erilaisiin leikkauksiin. Hienoa. Tässä kävi nyt niin mukavasti. Herra B teille valittiin, mutta nyt siirtykääpäs, sekoittautukaa keskenänne, niin ei huomata, että missä nukin on istunut, niin tämä neiti X saa tulla tänne ja arvioida, että kuka näyttää eniten herra B:ltä. Ja Teppa, toisitko sinä nyt tämän meidän rakkaan neiti X:lle tänne? Vihdoinkin rakkaan Sassimme vien eteen. Näyttää varmasti hyvältä. Minä en näe, joten en voi ottaa tähänkään kantaa. Joten neiti X, kuka on teidän mielestänne herra? Taitaa olla se, joka nyt tuossa tuon simpana istuu. Se meni aivan oikein. Mutta nyt on aika katsoa, mitä et valinnut. Jokainen näistä uljaista urhoista olisi vienyt sinut matkalle, mutta minne? Taitaa näkö palautua. Millaista ne? Intuitio. Täällä vielä. Missä tässä on herra B? Siellä. Tässä. Katsotaanko nyt ensin, että mihinkään nämä muut herrat olisivat sinut vieneet. Pyöräretki Puikuorelle, Kakomen polkupyörälle. Olisiko tämä kelvannut? No, onhan se urheilu aina hyödyllistä. Jos olisit valinnut minut, herra pikkukoristemekka sijaan, olisit päässyt sotahuuto Poffas tapahtumaan, minulla olisi kyllä ollut oikein miekka.